Me saatiin vähän aikaa sitten kuulla suruutiset siitä, että Olavilla on keskivertoa pienemmät kivekset. Jos te viittisitte käydä kommentoimaan jotain kivaa Olavin outfit-kuvaa mun IG:ssä, niin se varmaan piristää Olavin päivää tosi paljon, kun Olavia nyt vähän vittaa, kun sillä on niin pienet kivekset. Hei taas rakkaat lapsukaiset, minä olen saanut uuden mikrofonin kiinnikkeen ja popfilterin. Ai miksikö mun piti vaihtaa ne? Koska Rode on tehnyt koko muun mikrofonin metallista, paitsi sen yhden kohdan, jolla se on kiinni tossa standissa, joka kerta pamahtaa paskaksi kaikilla, joilla on tää mikki. Tän on nyt pakko olla joku juutalaisten salajuoni, että me jouduttais ostamaan lisää muovisia mikin kiinnikkeitä. Mutta anyways, tää video tulee kuulostaan isoimmalta flexaukselta ikinä, mutta muistakaa, että se ei ole, tai ehkä on, mutta ole sinä hiljaa. Saitko juuri absoluuttisen paskahalvauksen? No hyvä, koska sä olit sanomassa jotain mun fleksaamisesta. En tiedä, onko sä huomannut, mutta mulla on 92k tilaa YouTubessa, mikä tarkoittaa, että mun kanavan on tilannut 1,6% suomalaisista. Ehkä, jos mä en laskenut aivan päin huippelispuippelista tai jotain, koska mun mainokset katoaa, jos mä kiroilen. Tämä tarkoittaa, että mua välillä jopa tunnistetaan kadulla ja julkisilla paikoilla, mikä on sinänsä aika eeppistä, paitsi jos Jonne tulee salakuvaamaan mua Burger Kingissä. Onneksi täällä absoluuttisessa hevosen perseessä, missä mä asun, ihmiset ei tunnista mua, tai sitten kaikki on vaan tottunut siihen, että tuolla menee taas se autisti YouTubettaja. Yleensä Jonne ei tosiaan uskalla tulla ottamaan yhteiskuvia, vaan supisee vaan kavereille, että tuolla se Jusu menee, ja ottaa salakuvia motone hyllyjen välissä, ja on olevinaan niin ovelia, mutta kyllä teidät huomataan joka ikinen kerta, varsinkin sinä, joka olit just siellä Motonetin hyllyjen välissä ottamassa musta salakuvia. Mieluummin kuin piileskelisit hyllyjen välissä, multa voi tulla kysymään yhteiskuvan, vaikka tämä tuleekin olemaan kivulian kringeä ja myötähäpeä aiheuttavaa, kun mä ihmispelkoilen aivan varmasti jotain omaa settiä, ja vastaukset kysymyksiin tulee olemaan tier juu tai joo. Tietysti on myös niitä ihmisiä, jotka uskaltaa heti tulla kysymään yhteiskuvaa, ja sen takia musta onkin varmasti hyvin paljon joskus aamuilla otettuja Scuffed-kuvia, jossa mä oon jossain mäkkärissä kello 3 aamulla. Tässä on muutama sen kaltainen kuva. Näitä mun kanssa otettuja yhteiskuvia ei kukaan ikinä postaa mihinkään, ja siihen on varmaan ihan hyvä syy. Näin ylipäätänsä mulla on ollut suurimmaksi osaksi positiivisia kokemuksia katsojista. Välillä on tietysti tapauksia, niin kuin yksi Toijalan sankari, joka aina kun mä käyn juna-asemalla, huutaa, että miksi panet siskoos. Mutta mun kulmikkaalta katsojakunnalta tämmönen pärinä on ihan oletettavissa. Sitten myös kerran olin mun isän asunnolla, ja sit kasa Jonneja oli sijoittunut siihen ulko-ovan läheisyyteen, ja tuli spämmimään mun kanssa yhteiskuvia ja kysymään tyhmiä kysymyksiä heti kun mä menin ulos. Mä oon kyllä vahvasti sitä mieltä, että on olemassa myös tyhmiä kysymyksiä, ja ihmiset, jotka väittää muuta, ei ole ikinä tavannut mun katsojia. Yleisimpiä on, mitä sä täällä teet, joka kysytään yleensä, kun mä käyn vaikkapa ruokakaupassa. En mä sitten tiedä, että olettaako ihmiset vaan, että kun on tietty määrä seuraajia, niin joku käy kaupassa sun puolessa. Tämä saattaa kyllä olla totta, mutta se ei vielä ihan 90K kohdalla toteudu. Sitten kysytään myös paljon, että onko Alisa kiva, ja missä Alisa on. Ensimmäinen kysymys on tietysti helppo. Mä en tiedä, voiko kukaan kommenteissa päätellä tätä asiaa itse, mutta yleensä ihmiset pitävät tyttöystävistään. Ja tietysti meillä on klassinen Missä Alisa, joka on täyttänyt kommenttilaatikoita ja streamchatteja jo pitkään. Koska jos mä en ole ladannut Alisan kanssa videota viimeiseen 3 päivään, me ollaan automaattisesti erottu, tai ainakin Alisa on kuollut. Mulle on aina videoiden tekemisessä ollut pääpointtina se, että pääsee lukemaan kommentteja, jossa 10-vuotiaat haukkuu mua hellariksi ja kysyy, onko mä homo. Ja vielä tähänkin päivään mennessä, kunhan sun kommentti ei mene YouTuben automaattiseen spämmiboksiin, mä luen sen varmasti. Tosin nykyään sinne spämmilootaan on aika helppo päästä. Tosi usein multa tullaan kysymään, että miksi mä olin piilottanut jonkun vihaisen kommentin musta. No, YouTuben tekoäly on nykyään niin fiksu, että se osaa piilottaa kommentteja, kuten Arto Lauri, en tuossa tilaa sua, vitun ufo per hattu venäläinen huoran penikka. Ja tämä kommentti oli mahdollisesti sopimaton. Jos et oo tilannut vielä mun kanavaa, kannattaa tehdä se, niin Olavia haittaa keskivertoa pienemmät kivekset ehkä vähän enemmän. Ja yksi like tälle videolle on yhtä kuin 1 mm kiveksiä Olaville lisää. Mä yritän päästä pian takaisin normaaliin Jusun videon lataustahtiin, eli 2-3 videota viikossa ja silloin tällöin striimiä. Ehkä. Jätä joku hyvä kommentti. Mo. Miau. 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 Miau.